Moi, mä olen käynnistänyt työnhaun. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Eli nyt kun sä oot ilmoittautunut työnhakijaksi, TE-toimisto tai työllisyyden kuntakokeilu selvittää oikeutesi työttömyysetuuteen. Saat sieltä tueksesi oman asiantuntijan auttamaan työnhaussa. No mitä se työttömyysetuus sitten on? Työttömyysetuuksia on kolmenlaisia. Niitä on työmarkkinatuki, ansiopäiväraha ja peruspäiväraha. Työmarkkinatuki on tarkoitettu sellaiselle työnhakijalle, joka tulee ensimmäistä kertaa työnhakijaksi, esimerkiksi opiskelun jälkeen. Tai joka ei ole ollut riittävän pitkään aikaa töissä, eli ei täytä työssäoloehtoa. Tai joka ei voi enää saada perus- tai ansiopäivärahaa, koska niiden saamisen enimmäisaika on täyttynyt. Voit saada ansiopäivärahaa, jos kuulut työttömyyskassaan ja työssäoloehtosi täyttyy. Peruspäivärahaa saat silloin, kun työssäoloehtosi täyttyy, mutta et kuulu työttömyyskassaan. No kerrotko vähän tarkemmin siitä työmarkkinatuesta? Eli työmarkkinatukea voivat saada kaikki Suomessa asuvat 17-64-vuotiaat. Työmarkkinatuen saamiselle on rajoituksia, jos olet alle 25-vuotias eikä sinulla ole ammatillista tutkintoa. Alle 25-vuotiailla on velvollisuus hakea joka vuosi vähintään 2 tutkintoon johtavaan koulutukseen, jos aiempaa ammatillista tutkintoa ei ole. Hakuprosessi pitäisi viedä niin pitkälle kuin mahdollista, eli pitää osallistua myös pääsykokeisiin. Jos et hae koulutukseen tai jätät koulutuspaikan ottamatta vastaan, siitä voi seurata maksuesta työttömyysturvaan. Voit jutella omasta tilanteestasi tarkemmin oman asiantuntijasi kanssa. Jos olet juuri valmistunut lukiosta, haet työttömyysetuutta Kelalta vasta, kun opintosi ovat päättyneet. Olet opiskelija kuluvan lukukauden loppuun saakka. Okei, eli voinko mä saada työmarkkinatukea heti työnhaun käynnistyttyä? Jos sinulla ei ole ammatillista koulutusta eikä työssäoloehtosi ole vielä täyttynyt, työmarkkinatuessa on niin sanottu odotusaika. Tiedon odotusajan tarkasta kestosta saat Kelalta, kun haet työttömyysetuutta. Työnhaku kannattaa kuitenkin käynnistää heti työttömyyden alkaessa. Myös työmarkkinatukea kannattaa hakea heti työnhaun alusta lähtien. Odotusaikana voit saada työmarkkinatukea työllistymistä edistävän palvelun aikana. No mitä ne työllistymistä edistävät palvelut sitten on? No työllistymistä edistäviä palveluita ovat työvoimakoulutus, työnhaku- ja uravalmennus, työkokeilu ja koulutuskokeilu sekä kuntouttava työtoiminta. Puhutaan vielä selvityspyynnöistä, niitä kun usein kysytään työttömyysturvan yhteydessä. Työttömyysturvaoikeutta selvitetään usein selvityspyynnöllä. Jos saat sellaisen, muista vastata siihen. Vastaamattomista selvityspyynnöistä nimittäin seuraa usein maksueste työttömyysturvaan. Maksueste voi tulla myös perustellusta syystä, esimerkiksi työstä tai palvelusta kieltäytymisestä. Maksuesteen kestosta ja sen purkamisesta saat tarkempaa tietoa omalta asiantuntijaltasi. Maksuesteen aikana voit kuitenkin saada työttömyysetuutta, jos osallistut aiemmin mainittuihin työllistymistä edistäviin palveluihin. Okei. No mitäs muuta mun pitäisi tietää? Ainakin se, että jos aloitat opintoja esimerkiksi avoimessa korkeakoulussa tai opistossa, ilmoita niistä omalle asiantuntijallesi. Samoin on tärkeää ilmoittaa muista muutoksista, muun muassa jos aloitat työn, opiskelun, perhevapaan tai asepalveluksen. Jos taas olet osa-aikatyössä, työnhaku kannattaa pitää voimassa, koska voit saada soviteltua työttömyysetuutta myös osa-aikatyön aikana. Muista vain siinä tapauksessa ilmoittaa työtulosta työttömyysetuuden maksajalle. Työttömyysetuus sovitellaan yhteen työtulosi kanssa ja määrän voit halutessasi tarkistaa Kelan verkkosivuilta laskurin avulla. Tärkeintä on siis ilmoittautua työnhakijaksi ja tehdä sovitut tehtävät verkossa TE-palveluiden oma-asiointipalvelussa. Oma-asioinnin kautta voit myös jättää tarvittaessa yhteydenottopyynnön omalle asiantuntijallesi. Siitä ne asiat lähtevät sitten rullaamaan.